Istuskapula. Noin. Hyvä. Hyvä. Nyt vaihta vaan sen etuosa. Noin. Ja vähän tasaisempa laukkaa, että kun sä tuut estelle, ei ota niin isoja puolipidätteitä siellä. Koita tulla niinku jalat kiinni. Jalat kiinni. Hyvä. No niin. Se oli parempi. Taputa. Ja nyt sisäpohkeen ympäri siellä kaarella. Kevyt sisäkäsi, vähän liikkuma. Liian hidas. Noin. Loppuosa oli jo parempi. Ekalle jo olisi pitänyt laukka vähän enemmän. Pikkusen enemmän laukka. Okei, hyvä. Noin. Tuossa sama juttu. Ja liikutoksi. Noin, hyvä. Ja liiku esteelle. Noin. Kevyempi tuntuma kun liikut esteelle. Noin, ja siinä välissä voi ratsasta vähän eteenpäin. Saat sen porin liikkumaan. Niin tarkalleen, mutta sitten kun sitä katsoo televisiossa, niin se ei se... Hyvä, tapu. Noin, ja heti alussa jo aloitat sit ratsastaa vähän eteenpäin sille ekalle. Noin. Tuoda keskelle sille toiselle ja sit hyvä loiva kaari sinne seuraavalle. Okei. Hyvä. Hyvä. Noin, ja istuttaa alas. Kevyt käsi. Lisää seuraava este. Okei. Ja sit kun sä menet sen seuraavalle pystylle, niin muista se ulko-ohjaa. Vähän ratsasta eteenpäin. Noin. Vaikka sä menit vinossa, sulla oli hevonen suora. Et sä ei hypännyt lavat ulospäin. Hyvä. Ja noin. Ja tulee sokeripalot.
Okei. Ja sit kato jo seuraava este, missä se on. Rauhallisesti sisään. Ei tullut. Ei tullut 7. Sisäjalka just. Ja rauhallisen. Hyvä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.